Tänä pienä on Venäjän kansallisen guardian päivä. Tämä laitos on nuori. Puolustusta, vartiostruktuurit, sisäministeriön sotilasjoukot tai muut osastot oltih yhdistetty tai suotih Rosgvardia nimen vuoden 2016 kevyellä. Ammattijuhlan aattona myönnettiin sotilasarvon ylennyksiä, rintamerkkejä ja kiitoskirjeitä. Venäjän kansalliskaartin vahvuus Karjalan tasavallassa on reilut 800 miestä. Sen tärkein tehtävä on terrorismin torjunta sekä oikeus- ja järjestelmän ja kansalaisten suojeleminen niin Karjalan kuin Venäjän muilla alueilla. Venäjän kansalliskaartin osasto Karjalan tasavallassa toimii lähes 2 vuotta. Uusi voimavirasto muodostettiin yhdistämällä Karjalan tasavallan sisäisen ministeriön yksiköt, erikoisjoukot Sobor ja Amon ja joukko-osasto 5600, joka hajotettiin viime vuonna. Päätehtävät Karjalan tasavallassa ovat taistella terrorismia, ekstremismia ja rikollisuutta vastaan yhteistyössä Karjalan tasavallan sisäisen ministeriön kanssa, suojella ihmisoikeusta, suojella yhteiskunnallista järjestystä, turvata yhteiskunnallista turvallisuutta, suojella omaisuutta, joka kuuluu fyysisille henkilöille, tai juridisille henkilöille tukia Venäjän perustuslakia, tarkailla kansalaisaseen kiirto federaalisen lain mukaan. Kaikki yksikot täytävät tehtävät menestyksen kanssa. Meidän päämäärä on kansan turvallisuus ja asukkaiden rauhallisuus. Me olemme aina vartiossa. Наши сотрудники обеспечили безопасность во время проведения Кубка Конфедерации. Miehemme takasivat kansalaistemme turvallisuuden Pietarissa pidetyn jalkapallon konfederaatiokupin ja Venäjän presidentin vaalien aikana sekä tulevat takaamaan turvallisuutta jalkapallon maailman mestaruuskilpailuissa tänä vuonna. Tässä eksklusiivinen video pikapidätyksestä Kemissä kansalliskaartin miehet ovat estäneet lahjuksen antamisen virkamiehelle. Ulkomaan kansalaiset halusivat saada uudet ajokortit jatkakseen työtä Venäjällä. Pidätyksen aikana he eivät osoittaneet vasta rintaa, mutta ei aina niin tapahdu. Tämä työ vaatii erityistä fyysistä valmiutta sekä tiettyä tottumusta aseiden ja tekniikan käytössä. Ase asennetaan tänne ja tulitetaan vihollista. Virka-autojen esittelyt ja toimintanäytökset myös ovat tärkeä osa kansalliskaartin yksikön toimintaa ja työtä. Tällaiset toimenpiteet mahdollistavat houkutella kaartin riveihin nuoria. Juhlan kynnyksellä tehtiin yhteenvedot lasten kansankaartini piirustuskilpailun tuloksista ja palkittiin sen voittajat sekä viraston toiminnasta kertovat journalistit. Heidän joukossaan on myös kollegojamme Radio Rossii ykköskanavalta Anna-Liva Sova ja Mariana Aleksandrova. Reino Rugev ja Katerina Semyonova, Roman Savic, Viestit Karjala, Petroskoista.